Joo. Tai se intikästi kaikki kuulemma mennä rikki, kun kuulin vähän juttua, että se oli tiellä tällä kertaa. Just tuli suihkusta. Ei intikä kuulemma siirry, piti kaksistaan kuulemma sirkkeellä siitä pois. Mä se ei ole ongelma, että pannaan panjo vassinkan perään, vedetään se finnaali perämittaan, niin se ongelma häviää sillä lailla. Niin hävisi aikoinaan 30 vuotta sitten yksi ongelma kanssa. Kylän kahjopoika kävi moottoripyörän ruopimassa melkein meidän pihoja ja muiden väärin käsityksen kautta meni mökkimopo lukkoon. Ja mutta eihän se lukko pasia pitänyt. Kilometrit vaan lisäti mittari ja lukko vaan toimi. No meni puoli tuntia, niin se lukku aukesi ja meni kiinni. Ilman, että se meni rikki ja mitään huomaska. Sehän mä toisessa tapauksessakin ton. Lupaa, että se joku ohitetaan virtalukko noin 5 minuutin takas, sitten hinataan Finnairin perävettelä ja tällainen näin. Ongelma väistyy. Näin se homma toimii täällä nykyään. Ja tulihan se saatana flunssakin sitten, vaikka mä tuossa joku kuukausi kehoin, että vittu tää vuosi tätä alkki. Ettei tuu mitään, mutta ei saatana. Sama kuin viime vuonna, just tällään kun lumet sulaa perkele ja aurinko rupeaa paistaa. Ei se kauheasti kuumetta nosta juuri ollenkaan ja kaikille se ei nosta ollenkaan. Ja ei jumalauta. Joo. Ei muuta kuin hyvää viikonloppua. Uk, olen puhunut. Kyllä ne ongelmat siitä siirtyy. Seuraavaksi tehdään video Paten Chemistry-keittiöstä, kuinka lahjoitustuotteet pistetään käyttöön vinkkiin tänne Lahden suuntaan. Näin ongelmat ratkeaa. Ei muuta kuin hyvää viikonloppua kaikille, te juuri te sinne niin.